Ja täällä on, täällä on. Yläkerta vai? Tää on täällä huoneessa. Mä heitin sitä granun, mä heitin granun tähän. Joo. Nosta, tähän. Nosta ruo. Ei. Sano se turska. Rotato servu luutata. Kato, on tutustunut uuteen metaa. Jees. Meikä lataa nykyään AK:lla pataa. Ai nykyään? Niin, nykyään siis AK:lla. Ainahan mä pataa on ladannut, mutta välillä myös okay. Ruutua ja herttaa. Ei oo mennyt hukkaan ryskään stand-up-kurssiin. Jees. No ei todellakaan. Eikä mikistä kuulu enää suhinaa. Se on ihan kiva, jos ei siis lasketa ryskän normaali puhetta. Koska se on niinku pihinää. Anteeks. No niin, otetaanhan heti alkuunsa helppo voitto parasiitista. Okei. Okay. Missä on pihuja? Teidän huoneessa. Mä tuun sinne kanssa. Ruho takana! Perseestäni! Kato. Okei. Okay. Ui ui ui! Älkää antako lopettaa. Vittu, tää pukaa edelleen tää peli niinku ennenkin. Ei tässä ole voinut osua. Härski turskaa. Mm. Fragit ilaston kärjessä. Kyllä, jaetulla ykkös siellä. Mut joo, tuli... Saatko säkin fragia? Tuli jota... Ai, saatko sä fragia? Juu, kun mä flussasin. Ah, okei. Okay. Mä pelasin turnausasetuksilla, mä en tiedä millä te pelasin. Turnausasetuksilla. Saatana. Hypätään. Oho, vanha mies. Harmalla täällä. Ampukaa nyt saatana sinne pikamerkille. Etkö sä saanut sitä oikeesti? Minä nostan tuon pujan. Kuinka lähellä se on? Hyvin lähellä. Se oli elefanteilla silloin. Joku kiertää nyt lähelle, eikö siirrä? Hyvä. Joo. Joku kiertää taas. Pitsä älä puske. Joo. Suojatkaa turskan kautta. Nyt tulee. Sä oot joka avoimella. Vittu, tiputti siinä, joo. Joo. Nokkasin sen, noin. Meikä nostaa. Nosta, Ruho. Tässä alla suoraan. Joo, mä menen nostaa tuon. Kato, ryskä suoraan alas. Mut niitä on kaksi, toinen kiertää kauempaa. Toinen on tässä. Toinen tulee kauempaa vähän. Nyt täällä mun luo. Okei. Okay. North-eastissä musta. Joo, turska, pusketaan yhdessä. Valttaa sitä pohjoisemmin. Ammut, tossa mun pikamerkillä. Ai niitä on useampi. Hyvä. Vielä yksi valttaa tästä. Valttaa South-eastistä ylös. Well, we're waiting. Vittu! Ei. Ilmanee! Nice try! Hyvä mähinä. Onko aina näitä aseita nerfat? On muuten oikeesti jotain muutoksia tehty. Pakosti. Mun aseita ei oo ainakaan nerfattu. Vittu. Nimenomaan. Näitkö? Turpa kiinni! Sinne meni! Älkää! Vittu, mikä on muuttunut kesän aikana? Mitä ollaan mereen. Opittu? Mene sinne mereen kasvattaa hiuksia. Mene sinne kasvattaa hiuksia. No en mä mahu vittu. On vähän rillimakkarat jäänyt tohon perkeelle. Niin. Ja pizza kai auta vittu. Hei, nyt tulee sen verran vähän porukkaa. Nyt on oikeesti pakko voittaa. Tää on lämmittelymatsi. Nyt voitettiin oikeesti, jos pizza ei kuse. Pizza on käytetty yli joka videos kusella. Just saying. Pizza hoitaa. No niin, pittu pelatkaa nyt oikeesti. Tässä on nokissa tyyppi. Äkkiä pizzan avun, pakko pelaa. Pihalla, sinne tulee ylös, nyt tulee ylös. Pizza hoitaa. Joo, vittu. No niin, eli Nortin talossa. Nyt tuli ensimmäisen kerran info, missä vihu. Turska nostaa, meikä suojaa. Pizzata passiivisesti. Info, pizza. No tässä saatana pohjoisen pihalla, tulkaa nyt tänne. Joo, nyt tuli ekaan kerran info. Hyvä info oli. Mee Turska nostaa. Jos et oo info, niin vaikea siellä, arva. Mä en kuule edes, missä ne viivät. Kyllä. Hän sanoi. Ala partsille, nokauttuu yksi, tuu suojaan Ruho tähän. Okay. Hei vittu, se tuli sieltä ulkokautta! Ai. Mistäs tää tulee ylhäältä vai? Tässä on monta tyyppiä mun partsilla. Ai vittu! Hyvä Turska, nosta! Hyvä! Yks lovii vielä siinä. Täällä jossain mun luona juoksee. Tässä juoksee toinen. Kaksi. Tulee partsi. Ei vittu, ne on vasta ovat! Tapaan. Se on vihu! Mitä vittua? Yes. Kova. Mitä aina? Ei nostamaan. Ei kerkee enää, joo. Vittu kun ei muuten skopee. No, rässätään sit kunnolla. Ei tällä. Nätti flikki. Sen kiven takana, joo. Puun takana.
Mä granuutan on piilossa hetki aikaa. Tää on ilman. Just. Siis se kuolee kyllä. Noi. Nokkaantu. Ai nyt löysin joku mut VSS lällällä. Oi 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 oi. Vittu tästä ei mä oteta! Vittu mä niin. Oliko siinä tolppa välissä? Oho, granu tulee aika viekkuun. Kiviä välissä onneksi. Tolppa on välissä. Vittu kun ei mennä kuolla. Uusi akse löytyy. Ai! Tossa kivellä, missä oltiin? Joo. Toinen! Kiven takana. Hieno. Oikealla. Oikealla. Koska näkee. Ota vaan. Hyvä, uu, sitten yhdessä viimeinen. Ja sitten yksi vielä. Tuli ykkönen! Vittu! Hyppäätäänkö eri paikkoihin ja otetaan tota... Flareen pitää löytää. Joo, meikä hyppää toho. Okei. Okei. Mitä me tehdään? Nyt kuka löytää Flareen ekana, niin saa pysyä tiimissä. Okei. Jee! Hypitääks ihan eri paikkoihin? Joo, hypitään. Kyllä. Meikällä on täällä hei apureita etsimässä Flareja. 1, 2, 3, 4, 5... Täällä on 8 apuria mulla. Eiköhän me yksi Flare löydetään. Pysykää elossa, veljet. Yksi tiimi tuli tänne, hä? Täällä on joku pikku lapsi meikän kanssa. Käskä sen mennä kotiin. No, kun sen kaveri ampuu mua. Okei, ne kuon. Vittu, mä oon nokannut 3, tulkaa nyt auttaa yhden verran. Ei vittu! Ei saatana, ryskä. Toi munkin ihan vitun pahalle. Mulla tuli joku lagi siinä just. Inhottavaa. Monta selitystä löytyy. No kyllä. Monta syytä, sano. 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 Komentaa. No mitä vittua? Sano! Sano se. Sano se. Sano. Hei, meikäl ois Flareen. No niin. Ilmanen. Mä menen nyt pizzalle. Ja nyt on peli kesken ruho. Hehehe. No niin, tulkaahan meikän luokse tonne auto. Tarkoitatko mun auto? Tuu tänne, tuu nostaa mut nopeesti. Nostaa? Tai siis vittu hakema. Ottaa kyytiin, ymmärrän. Pick up, tiedätkö? Meinaat sä nokkaantua tässä ajassa nyt. Täällä ei voi tööttää paska auto. Sä saat ajaa. No niin, nyt mennään. No niin, hei pojat, ollaan auton kyvissä. No niin! No niin. Pizza ounas. Tuo kerrankin. Tää on ihana rauhallinen auto. Eikö oo? Mm. Silleen ääni. Turvallinen ei olo. Ekaan kerran pubkissa oikeesti on turvallinen. Kyllä. Olo. Vaahtosammuti on tässä. Toivottavasti se ei räjää. Oho. Totta, se olisi ihan... Tai siis inottavaa, jos tulis vaalea suihku naamaan. Siinä tiellä ei oo. No niin, siitä. Hei, mitä vittuu tää tuhoutuu? Täällä on alle puolet HP:t, ajakaa! Aika hyvä auto muuten. Joo, oli turvallinen olo. Kannatti tilata tuo auto. Pizza ei oo kyllä mikään kuski. Sä oot ollut aina kuskattavana, kun sä oot pizza. Pizza time. Eikä veikkaa, että turska ounaa tämä. Nyt tää ei jotenkin semmosen pelimuovi, että pakko oi, antaa oi, arvostusta. Turska menee hiiden kiveen kohti. Kyllä. Tää antaa suukka. Mä sen valasin vielä yks. Ujuma. Hyvälle näytti tää näpyyttöri. Miten ne osuu? Vitun hyvälle.